Suomalainen maahanmuuttokeskustelu, se on vähän vinksallaan. Jos meillä halutaan keskustella vapaasti, vaikka kriittisesti maahanmuutosta, sut leimataan heti rasistiksi. Eihän niin voi olla. Jos keskustelua ei sallita, se yritetään tukahduttaa. Se synnyttää varmasti rasismia ja siitä ei kyllä kukaan voita. Meillä Suomessa on kansainvälisesti katsoen älyttömän korkea sosiaaliturvan taso. En hyväksy ketään sosiaaliturvan väärinkäyttäjää, oli kyseessä sitten ulkomainen tai suomalainen. Työperäinen maahanmuutto, se on ok. Me tullaan tarvitsemaan ulkomaisia tekijöitä ja varsinkin näin, jos suomalaisia tekijöitä ei löydy riittävästi. Meidän pitää auttaa hädässä olevia ja heitä pitää auttaa nimenomaan ensisijaisesti sinne lähtömaahan, heidän kotiinsa. Turvapaikkapäätösten käsittelyaikoja, niitä täytyy tiukentaa. Niitä on pakko saada nopeammin aikaiseksi. Sekä kielteisiä että myönteisiä päätöksiä, koska ne päivät, jotka maahanmuuttaja, turvapaikanhakija joutuu olemaan Suomessa päätöstä odottaessa, ne maksavat ja paljon. MTV3 ja Helsingin Sanomat muun muassa julkaisivat omat mainokseni, sen paljon puhutun, mikä se nyt oli, en uskalla sitä edes sanoa, mainoksen. Ja seison tiukasti ajatuksen takana, mutta se on vain osa totuutta. Maahanmuutto on kokonaisuus, on hädässä olevia, on työperäistä maahanmuuttoa, on turvapaikanhakijoita ja on sitten niitä, jotka eivät tule tänne rakentamaan meidän yhteistä yhteiskuntaamme, olemaan osa suomalaista elämäntapaa ja elämänmuotoa. Jos suomalaisen elämäntavan, kulttuurin, uskonnon puolustaminen on rasistista, olkoon sitten niin. Suomalaisen elämänmuodon puolesta. Mä olen Kai Pöntinen, numero 53.